tällä hetkellä kohta vietetään pyhäinpäivää. Tiedättekö te, mikä on pyhäinpäivä? No silloin voidaan tulla vaikka tänne hautuumaalle ja mennä jonkun läheisen ihmisen haudalle ja laittaa sinne kynttilä palamaan. Ja se kuvastaa sitä, että muistetaan sitä ihmistä, joka on ollut rakas ja joka on kuollut. Pyhäinpäivänä muistellaan kaikkia kuolleita läheisiä. Tai ne voi olla vaikka kuolleita lemmikkejäkin, mitä voi silloin muistella. Ja hyvä tapa on se, että laittaa kynttilän palamaan. Voi laittaa sinne haudalle tai sitten aikuisen kanssa voi kotonakin laittaa kynttilän palamaan. Kun joku kuolee, niin silloin tulee aika surulliseksi. Mitä Tekla voi tehdä silloin, kun on surullinen? Meet sä isin tai äitin syliin? Sitten. Joo. Joo. Auttaakse? Joo. Mitä sä Nella teet, jos sä oot jostain surullinen? No, yritän ajatella jotain kivoja asioita. Joo. Koittaa vähän niinku kääntää ajatukset johonkin muuhun asiaan. Joo. Joo. Kaikki on joskus surullisia. Lapset on surullisia, joskus aikuisetkin joskus surullisia. Mutta se ei haittaa, saa olla surullinen. Suru on tosi tärkeä tunne. Tuleeko sulla Nella mietittyä kuolemaa? Joo. Mitä sä mietit sillä? Et mitä sitten tapahtuu? Kun kuolee. Niin. Joo. Mitä sä luulet? Mitä sitten tapahtuu? En mä tiedä. Niin. Aika vaikea kysymys. Oletko Tekla miettinyt, mitä tapahtuu, kun kuolee? Ehkä kasvaa uudelleen joku ja muuttaa muotoaan siihen niin samaan aikaan. Okei. Et voi tulla jotakin uutta siitä sitten. Joo. Joo. Hieno ajatus. Ja luonnossahan onkin silleen, että jos vaikka joku kukka kuolee, niin siitä tulee multaa ja sitten siitä mullasta alkaa kasvamaan vaikka joku uusi kukka. Mä luulen, että kuolemassa pelottaa just se, että ei tiedä, että mitä se on. Se on jotakin semmoista vierasta. Ja mun mielestä on ihan ymmärrettävä, että pelkää vähän kuolemaa. Varmaan kaikki ihmiset vähän pelkää sitä. Tai kaikki ihmiset ainakin miettii sitä, mikä se kuolema on. Sitä ei tarvii kuitenkaan liikaa pelätä tai liikaa miettiä. Ja mä ehkä uskallan jopa ajatella, että se ei tarvitsisi ollenkaan pelätä. Mä voin ajatella, että kuoleman jälkeen ihmisellä on hyvä olla. Tai vaikka eläimelläkin, että sillä on ihan hyvä olla. Sillä ei enää mitään hätää sen jälkeen. Me voitaisiin nyt lähtee tuonne hautuumaalle ja käydä sytyttämässä tämä kynttilä. Ja samalla me voidaan vaikka muistella niitä läheisiä tai lemmikkejä, jotka on kuollut.